EU kieltää ilmapallot. Tosiasiallisesti oli kyse lelujen turvallisuusdirektiivistä, jossa määriteltiin, että leluja pitää olla turvallisia ja kerrottiin, että mikä on se varoitus, mikä pitää olla alle 3-vuotiaille käytettävissä leluissa. Että vanhemman pitäisi olla paikalla, kun monia lapsia hyvin pieniä on tukehtunut ilmapalloon. Eli se oli kyse suositusta. Kielletään terva. Kyse oli oikeasti siitä, että koska siinäkin on kemikaaleja, niin tehdään prosessi, miten todetaan ja katsotaan, mitä kemikaaleja tervassa on. Ei saa enää polttaa saunaklapeja eikä grilliäkään kesällä lämmittää. No joo, ei se, että jos meillä on direktiivi puunpolton päästöistä, me puhutaan isosta polttolaitoksista, tarkoita sitä, että kukaan tulee katsomaan sun saunan tai grillin päästöjä. Se, että pitää komissiolle ilmoittaa kaikki pilkki- tai vapaa-ajan kalasaaliit, no ei pidä. Sitten jos saa yli 500 kiloa uhanalaista kalalajia, pitää ilmoittaa. Voi sanoa, että jos kuulkaa saa Kuusamossa nieriä yli 500 kiloa, niin siitä kannattaa jollekin jo ilmoittaa. Ja useimmat vapaaehtoisesti kyllä haluukin ilmoittaa muista Pietarin kalansaalista.